No niin, ja oikein hyvää iltaa taas kotikatsokseen. Ja tosiaan tänään toivottavasti ei tule paljon kontenttia, koska kattimiehellä on vatsakipeä ja kattimiehellä on muutenkin vähän huono olo, mutta ei anneta sen häiritä. Ja tosiaan, jos annetaan jonkun häiritä, niin se on kissan, koska silloin jostain syystä tällä hetkellä semmoinen aivan saakelimoinen niin kuin hepulikohtaus meiningeissä, että jos kuuluu kovaäänistä meteliä taustalta, niin pahoittelen. Mutta tuossa näkyy näköjään, että noi UCL ja Eurooppa-liiga ja Konferenssiliiga laput on tulossa, mikä on mielestäni ihan mielenkiintoista, koska yleensä ne laput on aika mielenkiintoisia. Mutta onko me tullut objektiveihin mitään uutta? Ei. Onko me tullut mainostoineihin mitään uutta? Ei. Ja mennään katsomaan Squad Building Challenge, onko tänne tullut mitään uutta? Sebastian Hälää ja 84 pace, 84 dribbling, 88 shooting, 79 passing ja 99 physical. Nyt kun siis high meetin 6.3 tai vielä tähän weakfoot on aika houkutteleva, 3 tähän skill move sitten ei ole houkutteleva. 84 pace ei ole houkutteleva, 84 dribbling ei ole houkutteleva, 88 shooting on ihan ok, mutta 99 physical on kyllä aika mielenkiintoinen. Joten en kyllä malta ottaa in-game statseja, tosiaan Dortmund pelaaja, ja tosiaan siis Hugo Respect, siis äijä on, siis se sairastui syöpään oikeastaan heti sen ajaksiikon jälkeen Dortmundiin, ja ollut siitä lähtien poissa, ja nyt vasta päässyt takaisin pelikentille, ja maalikin teki tossa vähän aika sitten, ja on kyllä respect aina, kun joku syövästä vielä palaa pelikentille. Ja tosiaan, pace, 80 kiihtyvyys, 87 sprint speed, ei ihan optimaalinen. Mutta shooting näyttää todella hyvältä itse asiassa. 95 positioning, 91 finishing, 93 shot power, eli laittaa kyllä tuota palloa hyvin pussiin. Ja passing, hyvin tavallinen. Dribbling, 99 composure, aivan massiivinen, eli siis todennäköisesti tulee pussittamaan ihan joka paikasta, minkä boksin sisällä saa. Heading 92 ja kaikki physical statsit 99. Ja nyt... nyt on kyllä siis semmonen tilanne, että meikäläinen ei osaa yhtään sanoa, että onko tää hyvä lappu vai ei. Koska tää pace ei oo katastrofaalinen kissa. Ei oo katastrofaalinen loppujen lopuksi, koska toi sprint speed on hyvä. Ei välttämättä kiihtyvyyttä ihan niin paljon tarvii. Shooting on todella hyvä oikealla osa-alueella. Dribbling on ehkä vähän kankea, mutta muuten hyvä, ja siihen päälle 99-komposuke, mikä on aivan massiivinen. Ja siihen päälle vielä physical, kaikki 99. Eli tää nuppaa todella hyvin, on todella fyysinen, nuppaamisen mä sanoin jo, komposuke 99, eli viimeistely joka paikassa, shooting todella hyvä. Ja mä nyt koitan puhua tässä lujempaa kuin mun kissa, koska se pitää aivan tajutonta meteliä, voisitko olla hiljaa. Silloin taas niinku tämmönen iltajuoksumeininki, siis tää saa niinku kekan päivästä tämmöset hälyttömät hepulikohtaukset, valitettavasti se tulee nyt tän videon aikana, mutta kaksi squadia vaatii, 82 ja 84, eli ei kovin paljon vaadi, elikkä jos nyt ei aata uskoa, niin tää ei tuu kovin hyvällä puolemaan tän hinnan puolesta, mutta mä kyllä väittäisin, että tällä oikeesti voisi olla niinku tosi hyvä pelata, jos targetmaneista tykkää, mutta tää on kyllä upea. Hope and courage. My goal is a message of hope and courage. Se on kyllä aika upeata, koska siis tosiaan syöpä on tosi, siis fuck syöpä. Ei voi kyllä mitään muuta sanoa. Kaikki voi vaikka sen alle kirjoittaa. Ja todennäköisesti jokaisen elämään vaikuttaa. Myös omaan elämään on vaikuttanut syöpä. Ei ole siis itsellä ollut, mutta siis jokaisen lähipiirissä todennäköisesti on joku, jolla syöpä on ollut. Ja vaikeita asioita, mutta kuitenkin se tuo aina toivoa, jos joku niistä selviää. Mutta onko se tullut mitään muuta? 84x5 on tuossa edelleen, mulla ei vieläkään niitä 85 lappuja. Ja siinä näyttää olevan tämän päivän kontentit aika lailla, joten eipä tänään oikeastaan mitään muuta. Joten käy nopeasti Footbinissa katsomassa. Musta tuntuu, että tuosta Hallegista saa oikeasti tosi hyvän näköisen lapun. Ja otetaan teet mukaan vielä. Ja Hallegri sanoi 68% tykkäystä, come on dislikeat, do better. Ei tämmöisellä voi antaa dislikeä, mutta tosiaan Hallegri saanut aika lailla mukavat boostit jokaisella osa-alueella. Siis oikeastaan massiiviset boostit joka osa-alueella. 19 lisää pace, 8 lisää shooting, 17 lisää passing ja 17 lisää physicalia. Ja
dribbling ja defendingin ihan mukavasti. Mutta tosiaan 190 senttiä pitkä, high medium, ja tosiaan nuppaukset on tällä todella hyvät, mutta tosiaan tällä voisi, no ei kyllä havakkia, siis enkinä tulee ekana mieleen ihan vaan sen takia, että tästä saisi vähän niin kuin agiilimman ja vähän enemmän paceä, mutta sit mulle kaas niin kuin vähän enemmän houkuttelisi heittää tälle toi hunttikin, vaan se saisi tuolla paceä lisää, ja tosiaan tää nostaa tän kaikki niin kuin nää kaikkille sopivat statsit melkein niin kuin ihan täysin 99, ja sen puolesta laittaa ihan joka paikan sisään niin kuin ihan maksimi shooting, maksimi komposuke ja maksimi physical. Niin kuin tää takaa oikeastaan sen, että tää laittaa ihan jokaisen vedon laatikosta sisään. Mä väitän näin, että tää on niin kuin tällä hetkellä tän koko pelin paras viimeistelijä, mutta nämä muut statsit on kyllä ehkä vähän mitä on just ton dribblingin puolesta. Mutta mä ihan oikeesti, siis mä haluan tehdä tän, ja mä haluan testaa tätä, ja haluan tietää, että kuinka hyvä tää on. Koska tää näyttää oikeesti semmoista todella mielenkiintoiselta lapulta. Mutta joka tapauksessa, hei, kiitos katsomisesta, ja sanokaa mielipiteet Haldrikista, meneekö jengi, mikä on teidän mielipiteet, luuletteko, että tää on hyvä lappu vai huono lappu? Koska mun mielestä, mä veikkaan oikeesti, että tää tulee olemaan ihan uskomattoman hyvä lappu tässä pelissä. Joten joo, mutta kiitos katsomisesta. Me näkyläs taas uutta kontenttia, eli toivottavasti heti huomenna. Ja tosiaan, pitäkää hyvä päivä, hyvä ilta, milloin ikinä katsottekaan. Tilata saa kanavan, tykätä saa videosta ja niin edespäin. Kyllä te nämä jutut tiedät. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.